iltaa. Ja tuo. Mä oon Miika ja jos ootte kiltisti, niin mä näytän tissit. Tavuttakaa sinne, kellä menee hyvin. Tää on vittu niin tätä. Mulla nimittäin ei mene hyvin. Poikaystävä jätti mut, kun en mahtunut kaapista ulos. Sitähän ne saavat houkuteltua semmoseen kasvojensiirtoleikkaukseen. Ei mennyt ihan putkeen sekään. Muuten kyllä, mutta nyt se sika ilmoitti, että se haluaa perseensä takaisin. En mä siitä lannistunut, mä ajattelin, että kauneus on kuitenkin sisäistä, niin ilmoittaudun tuohon Mr. K-Finland-kisaan. Niin tipuin uimapukukierroksella. Välinen vilipin takia. Ois pitänyt olla strengit, niin mulla oli Marimekon paneeliverhot. Kiitos. Äiti on aina sanonut, että mä oon erikoinen. Mä nyt vasta vähän aikaa sitten selvisi, mitä se tarkoittaa. Mä oon kuulemma äitin lapsesta ainoa, joka selvisi abortista. Ei ihan se, mitä mä odotin. Mutta ei niin paljon huonoa, että jotain hyvääkin, kun tuo Sultan Kondom kuuli sen, niin tarjoi sponsorisopimusta. Niiden mielestä mä annan ehkäisylle kasvot. Jos totta pitää puhua, niin seksirintamalla on ollut vähän hiljasta. Kun tuli allergisessa pippurisumutteelle. Mikä on sinänsä harmi, kun katsoo tonne ulos, niin nyt alkaisi olemaan iskukelit kohillaan. Mutta jos totta puhutaan, niin oli mulla itse asiassa tuossa vähän aikaista semmoinen salarakas tyttöystävä, mutta erehdyin viemään se ulos, niin karkas. Kun remmi katkes. Mä luulen, että mulla on alkanut vaihdevuodet. Mä olin yhdellä keikkareissulla hotellissa, niin siellä tuli semmoista aikuisten vilmi, niin kieli alkoi seisoo. Ja kakka meni kovaksi. Sit löi semmosia kuumia aaltoja, että piilolin sit meni huuruun. Sitten huomasin vessassa tuijottavani peiliä ja miettiväni, että miltä näyttäisin transuna, niin vittu Tukiaiselta. Kiitos. Joo, mutta jos yhtään lohduttaa, niin mulla oli jo lapsena vaikeeta. Mä muun muassa änkytin. Muistan, mun piti tilata jäätelöä, niin se meni jotenkin näin, että anna yksi tuuttu, no vittu anna puikko, kun tuutti ei tuu. Siitä rataa meni se koulunkäyntikin vähän perisille. Tai se koulu alkoi helpottaa siinä 13 vanhana, kun pääsi tokalle. Lapsuudesta voisi sanoa vielä sen, että se oli aavistuksen värikkäämpi. Meillä äiti myi viinaa ja isä joi kuormasta. 3 vanhana sain synttärilahjaksi naapurin pojan polkupyörä. Sillä oppi sekä polkea että tappelee. 5 vanhana tuli sitten sorkkarauta ja isä sanoi, että meitä ittienä on omat taskurahas. Se oli vähän yrittäjähenkinen ja se yrittämistä mitä oli se homma sitten se linnaa ja jäätiin äitin kanssa kahdestaan ja meillä oli kyllä ihan hauskaa. Äiti vei mua ihme paikkoihin, mutta aina mä löysin kotiu. Isästä voisi vielä sanoa sen, että se ei ollut mikään penaalin terävinkynä. Sille linnaan me vietiin sille lukemiseksi mun vanhoja värityskirjoja. Niissä oli kuulemma semmoinen juoni, mitä se pystyi seuraamaan. Kiitos.